No niin, se olisi taas tervetuloa taas tänne Mad Dog Markkasen Lännen elokuvien esittelykanavalle tänne DVD-saluunaan ja YouTuben viimeiseen rajaseudulle. Kanavalle, jossa ei turhia hienostella ja valomerkkiä ei ole vielä keksitty, eikä keksitä. No niin, nyt ollaan osassa 39 ja elokuva olisi tällä kertaa nimeltään Bandolero. Ja tämä elokuva on vuodelta 1968 ja tämän on ohjannut Andrew V. McLaughlin. Ja pääosista löytyy James Stewart, Dean Martin, Raquel Welch ja George Kennedy. Ja musiikin on säveltänyt tähän elokuvaan Jerry Goldsmith. Ja elokuvalla on pituutta 1 tunti ja 42 minuuttia ja ikäraja on 15. Eli jebujee! No niin, tänään olisi sitten esittelyssä bandoleeromaista meininkiä ja tiukkaa toimintaa erämaassa. Eli ei tämä mikään tietysti superklassikko ole, mutta ihan kelpo westernin elokuva kyllä. Hyvillä näyttelijöillä ryyditettynä, että ihan hyvä meininki. Ja elokuvan ohjasi paljon hienoja länkkäreitä ohjannut mies nimeltään Andrew V. McLaughlin, että tällä hetkellä 92-vuotias miekkonen Lontoosta. Tosin tietysti ei enää ikänsä puolesta enää paljon ohjalle noita leffoja, että toivottavasti nyt edes näkee jotain enää tuossa ajassa. No anyway, mutta hienoja westernejä on ohjannut tämä mies aikanaan. Ja James Stewart näyttelee tässä leffassa Mace Bishopia, amatöörihirttäjää ja pankkiryöstäjää. Ja Dean Martin näyttelee Dee Bishopia, tämän edellä mainitun Macen kuumakalleja velipoikaa, joka on myöskin samalla pankkiryöstäjä alalla. Että sellaisia veijareita nämä kaksi ovat tässä leffassa, juu. Ja Raquel Welch näyttelee Maria Stoneria, kaunista panttivankia. Ja Raquel Welch on chicagolainen näyttelijä ja aikansa näitä seksisymbolia. Että oikealta nimeltään Joe Raguelt Tejada. Tai jotenkin, lausutaan se sitten miten hyvänsä. Ja nykyään ikää mittarissa hänellä jo 72 vuotta, mutta aikanansa oli kyllä aika kuuma pakkaus. Hehe. Ja vielä se ainakin viime vuonna näytteli jossain TV-sarjassa, muistaakseni. Taisi olla muuten CSI Miamissa, tai jossain se näytteli tässä nyt ihan. Anyway. Ja George Kennedy näyttelee sheriffi July Johnsonia, intohimoista ja jääräpäistä sheriffiä, joka on sitten iskenyt silmänsä tähän Maria Stoneriin, joka joutuu siis panttivangiksi tässä leffassa. Ja eihän tämä lemmenkipeä sheriffi voi sitten asiaa tietenkään sikseen jättää, joten eukon perässä mennään taka-ajojengin kanssa vaikka maailman ääriin. Että sisukas ukko. Ja George Kennedy on amerikkalainen New Yorkista kotoisin oleva jo nykyään jo 88-vuotias legendanäyttelijä, joka on ainakin monille tuttu noista niin kuin esimerkiksi klassisesta Dallas TV-sarjasta ja noista Alaston aseleffoista. Että ukko taisteli aikanaan toisessa maailmansodassakin ja oli armeijassa kaiken kaikkiaan aikanaan 16 vuotta, kunnes tuli selkä kipeäksi tai jotain, mitä en nyt muista. Ja tulihan tuolta Georgeilta vielä pari vuotta sitten uusi leffakin, että hieno homma, että vielä äijä jaksaa tehdä leffoja, että hieno näyttelijä kaikin puolin, George Kennedy. Ja leffassa nähdään myös pienemmissä rooleissa Andrew Bryan apulaisheriffinä, Will Gear ärsyttävänä ukkelina ja muutama kuukausi sitten kuollut Harry Canio Jr. ja Robert Mitchumin pikkubroidi John Mitchum. Ja musiikin leffaan on säveltänyt kukas muukaan kuin meikäläisen omasta mielestäni paras leffasäveltäjä ikinä, eli legendaarinen Jerry Goldsmith. Ja on kuulkaas hienoa musiikkia, kuten arvata jo saatatte. Okei, ja DVDltä ei sitten löydy ees traileria lisänä, että joten se bonuksista. Mutta mennäänpä seuraavaksi tuonne esittelykuvaukseen. No niin, se olisi sitten seuraavaksi esittelykuvaus. Elikäs. Elokuva kertoo fiktiivisen kertomuksen hirttäjänä esiintyvästä Mace Bishopista, jota esittää tässä tämä James Stewart. Ja hän palaa sitten kaupunkiin tarkoituksenaan pelastaa hirsipuulta jengi lain suojattomia, johon sitten sattuu kuulumaan myös hänen rakas veljensä Dee Bishop, jota näyttelee tässä se Dean Martin. No, pakkohan se broidi on saada pelastettua sieltä hirsipuusta, ja kuka olisikaan siihen uskottavampi pelastaja kuin tietenkin hirttäjä itse. Ja samalla Mace yrittää saada tämän Dean luopumaan myös tuosta rikollisesta urastaan. Ja paljon toimintaa tässä riittää, ja George Kennedy nähdään kaupungin kuumakallena sheriffinä, joka ryhtyy sitten joukkion kanssa takaa ajoon, jossa toisaalta takaa ajetaan pankkiryöstäjiä, ja taas toisaalta sheriffi on sitten iskenyt silmänsä kauniiseen panttivankiin, jota näyttelee tässä tämä Raquel Welch. Ja poikamiehenä samallahan tässä hoituisi kaksi asiaa yhdellä iskulla, että ryöstetyt rahat saisi takaisin, ja vielä oma eukko kainaloon kaupan päälle. Että ei tää sheriffi niin vaan helpolla luovuta, kun on tommosia asioita kiikarissa. Joo, mutta mennäänpä seuraavaksi tuonne triviaan sitten. Jees, eli trivia-osuus. No niin,
James Stewart kuuli sattumalta kuvausten aikana, kun toi Raguel Welch oli kirjoittamassa nimmareita faneille, ettei oikein häntä hirveästi huvittaisi noiden nimmareiden kirjoittelu. No niinpä James Stewart meni sitten sanomaan Welchille, että sun on kuule vaan parempi vaan kirjoitella noita, että ne ovat he, jotka maksaa sun palkkas. Ja tämän jälkeen Raguel Welch jakelikin innokkaasti nimmareita faneille, että näinhän se joskus menee, että pitää tietää homman nimi. Ja leffassa ollaan ajallisesti tilanteessa vähän niin kuin sisällissodan jälkeen, mutta kumma vain, että hirttomies kertoo tulleensa sitten Oklahoma Cityn läpi, vaikka se perustettiin vasta vuonna 1889, eli paljon myöhemmin. Mutta näitä mokihan nyt aina sattuu välillä, joten so what? Ja sitten tää leffa on kuvattu lähinnä Texasissa, Arizonassa ja Utahissa. Noniin, semmoista, mutta mennäänpä seuraavaksi katsomaan lyhyesti ja ytimekkäästi tämän leffan traileri, niin näette, että minkälainen meininki on tässä leffassa ja mistä kana kusee. Noniin, mutta palataan sitten tämän trailerin jälkeen vielä hetkeksi takaisin. Noniin, morjens nyt! Seen these two great stars together before. Teaming with tempestuous Raquel Welch, it will be years before you see anything so exciting again. Bandolero means action. Bandolero means big star adventure exploding across the big screen. How does a man become an animal like you? Just has to put in a lot of hard work. That's all. I can't decide which one of us they hate the most. Oh, I think it's you. I think you're right. I don't care if he is your brother, the son of a... Apologize! James Stewart and Dean Martin, brothers, riding into the dead center of hell. Their choices are death on the Los Gallows. Death by thirst, or at the torturous hands of the Bandoleros. All right, brothers, where's the bank money? What bank money? One move that doesn't set right with me and I'll kill you. Raquel Welch as Maria. Many men knew her, but only one saw her smile. Mr. Carter, I was a whore at 13, and my family of 12 never went hungry. We'd make a perfect pair, you and me. I'm broke without a woman, and you're rich without a man. George Kennedy as July, the sheriff, who wanted her any way he could get her. How far are we going, July? I mean, are we gonna just keep following them, no matter how far they go? Find them. Find their bones. But I won't lose them. From here south is the territorio bandolero, bandit country. They kill every gringo they can find. Bandolero country, where the rifle, the machete, and the silent death rule. Where it is better for a beautiful woman to be dead than desirable. No niin, eli tervetuloa takaisin taas sieltä erämaan kuumasta trailerimaailmasta taas tänne viileän ja ilmastointuu DVD-salunan takahuoneeseen. Eli sellaista menoa oli tässä siis leffassa, että eiköhän tosta saanut taas vähän käsitystä tämän leffan tarjonnasta ja niin edespäin. Eli jos kelpaa tällään ihan perinteinen ja legendanäyttelijöillä boostattu amerikkalainen lännen elokuva, jossa on mieleen jäävä tunnarikin ja musiikki on muutenkin silkkaa A-ryhmää, niin älä jätä tätä leffaa turhaan katsomatta, että ihan kelpo menoa on. Ja kyllä tuo Jerry Goldsmith on kyllä aina paikallaan, kun tarvittiin hyvää musiikkia leffaan, että siinä oli vain kunnon säveltäjäkonkari toimijas, että restis vain hänelle kuitenkin.
Ja toi bandolerohan on tietenkin espanjaa ja tarkoittaa lainsuojatonta, as known as bandittia. Jee. Yeah. Okei, okay, mutta kattokee, ja tervetuloa taas takaisin tänne suomenkielisten lännen elokuvaesittelyiden luvattuun kanavaan, eli YouTube-kanavalle nimeltä DVD Saluna. Ja meikä on sitten Mad Dog Markkanen, ja kiitokset sulle jälleen katsomisesta, ja ei kun välipalalle, koska välipalalla on väliä. Cheers. Se on morjens ja molskis nyt. Heippa heijaa.